No niin, aihe. Laulaaks nyt vähän tai jotain? Mene tuonne päin. Istu tuohon sohvalle. Mä kerron sitä ruussua. Mm. Istu sohvalle. Mitä? Istu sohvalle. Miksi? Sit sä oot filmissä mukaan. Mä kerron sen ruussun. Kerro. Ruussu siellä haki sen tytön nimi oli Ruusun nimi. Ja sitten tyttö haki ruusut sieltä nurmikosta. Se näiti on sanonut yhden kerran, että se ottaa ruusia sieltä. Ja sitten äiti sanoi, että ei saa ottaa ruusuja sieltä nurmikosta. Mutta se sai jotain vaan. Sitten toisesta ruohosta niitä ruusuja. Ja sitten se meni takaisin kotiin äidin. Ja meni heti sen hiekkalatikalle. Mä laulan. Ja nyt mä laulan. Kato kamera. Mä laulan ruusu. Nyt kun laula oikea laulu. Laula ihmisen viisi pinta. Ei, kun ruusu laulu on kans oikea laulu. No laula. Ruusu siellä kasvoi kaka-ajan. Se tuli pitkäksi ja pitkäksi. Ja pitkäksi ja pitkäksi. Pitkäksi ja pitkäksi. Tyttö ei voi yllättää sitä. Ja sitten se otti sen tytön koristet. Ja sitten se piti. Mä tarvin katsoa tonne. Se on kivempi, sit sä TV:ssäkin katsot eteenpäin, jos sä katsot kameraa nyt. Muuten sä katsot koko ajan sivuun kattoo TV:ssä. Loppukseen. Ei. Mun piti laulaa vielä. Kun se äiti ja tyttö meni naimisiin, sitten ne sai kukan naimisista. Ja sitten tyttö sai kans kukan naimisista. Muoki. Sitten tyttö sai kans ruusu kukan naimisista. Ja sitten se